Haista vittu! Painu helvetti. Mene säkin kotiin. Sä oot kyllä yksi kyrvän syyllä. Familiar faces. No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Vitu mulkku. Kah, no ehto on möllykkä tää sinullekin. Mene säkin kotiis. Sehän kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikka. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Sä kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kele. Vitun dorka. Mene vittu. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytä silleen vähän lihakirvestä? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Eteläinen lännen välissä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70%. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Pohjalla. Yöllä etelä- ja lännen välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa.
Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välissä tuulta. Kovan tuulen Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Jos mä enää tuntaa siitä, että ei juo. Se on se kaveria, kun mulla sitä ei juo. Onko se hyvä, että... Se haittaako se sinua, kun sä heräät siitä unesta? Vai onko se hyvä, että unessakin juona kalja? Juon sinun kaljaa. Oi paska, mikä olo, voi jumalauta! Kännissä ollaan niin saatanasti, mutta ei haittaa. En ole ostanut vielä tarpeeksi. Ei vittu, mikä olo! Hyvä herra neiti. En ole ottanut, enkä ota. Selvinpäin. Oi paska, mikä olo, voi jumalauta! En ole ottanut vielä tarpeeksi. Otetaan ihan isisti vaan. Vitun dorka. Mikä olo? Hyvä herra neiti. En ole ottanut, enkä ota. Mene säkin kotiisi.